facing and feel that. Sattuu 1988 ja sanotaan, että sen menestys on suorastaan. Onko karkki? Siellähän on kiva. Nappi päälle. Noin täytyy. Kuka rähiä? Kuka? Ja tässä me olemme syömässä. Kuin lemmikin suo silmä on välkkyvä puujärvi. Mihilemoinen lapsi. Mikä siellä on? Ei ole vielä housut kastunut. Matti poika. Niin. Matti ei nokalle. Niin, naurattaa silti niin. Naurattaa niin. Hop. Jaha, mitäs härkää se on? Saa. No niin. Sankari. Niin, kumpi. Onko se kumpikin vai? Lapset tuoti Mikäs paloilmiö siellä on? Niin.
Missä se Matti on? Kieli näkyy niin. Kieli näkyy siellä niin. Kieli näkyy. Suuri on kaunista.